Näin soittelee Jukka Kaakkomäki, tämän musiikin iltamme avaus. Ja Jukka on Tampereen konservatorion oppilas. Kuka on opettaja? On Markku Lindeman, nokialainen harmonikan soiton opiskelija 5 vuotta Sibelius Akatemiassa, valmistunee pari vuoden sisällä sieltä musiikin kandidaatiksi harmonikka pääaineena. Ja Jukka on soitellut varmaan monta vuotta jo. No Jukka on 8-vuotiaasta soittanut ja taitaa olla nyt 14 ikäinen, että 6 vuotta. Ja taito kertyy jatkuvasti ilmeisesti. Mutta sanopas, kuinka kauan sinä olet soittanut harmonikkaa? Jaa, on tainnut 28 vuotta. Eli sinulla on sitten ikää jo, joko on yli 30? No on yli 30, 33, että 5-vuotiaana aloitin. No niin. No entäpäs Sibelius Akatemiassa kuinka monta opettajaa, lehtoria häärii harmonikan kimpussa? No lehtoreita ei hääri muita kuin minä toistaiseksi, mutta opettajia kyllä sitten on, taitaa olla 4 kaiken kaikkiaan tuntiopettajina. Joten aika lailla opiskellaan. Oppilaita on solistisella linjalla 9 tällä hetkellä, 1 ranskalainen opiskelija myös. Ja sitten nuorisokoulutuksessa on myös 9 ja kansanmusiikin puolella on 4. Joten aika lailla hanuristit on vallanneet jo meidän musiikin pyhättyämmekin. Niin. Onko soittimena tämä niin sanottu isompi harmonikka vai opetetaanko erikseen pienempää, 1 rivistä, 2 rivistä? No kansanmusiikkipuolella opetetaan. Tosin kansanmusiikki on niin uusi aine, että vielä hanuristit ei ole ihan ehtineet tähän 1- ja 2-riviseen kovin paljon paneutua, mutta se kuuluu kyllä heidän ihan pakolliseen opinto-ohjelmaansa. Minun vieressäni istuu Jukka Tiensu, säveltäjä ja erinomainen cembalotaiteilija. Soitatko sinä myös harmonikkaa? No harmonikka kuuluu nyt niihin soittimiin, joita on enemmistö, jota minä en soita. Aha. No mistä tunnet harmonikan? No siitä, mitä olen kuullut, ja kyllä siihen tuli tutustuttua silloin, kun Matti keksi tilata teoksen harmonikalle ja kitaralle 8 vuotta sitten. Ja parhaillaan tämä tutustuminen jatkuu. Minä sävellän jälleen Matin aloitteesta trioa 3 harmonikalla. Yksi kysymys tuosta äskeisestä kappaleesta, jonka Jukka soitti, toinen Jukka. Millä instrumentilla se kuuluisi soittaa? Eli historiaa. Tuommoinen barokin ajan musiikki on siitä erikoista, että se on oikeastaan rakentuu tämmöisistä rytmisharmonisista abstraktioista, joten se kestää melkeinpä minkä tahansa soittimen käsittelyn, sanotaan näin. Scarlattilla oli sekä cembaloita että sen ajan pianoforteja käytössään useitakin, mutta ja samoin urkuja hän sävelsi kaikille näille. Sonaateissa ei ole merkitty, soitetaanko ne uruilla, cembalolla, pianolla välttämättä, mutta joskus sen näkee kyllä selvästi, mikä soitin on kyseessä. Täytyy kuitenkin muistaa, että esimerkiksi Bach itse oli kova sovittamaan toisten säveltäjien teoksia, esimerkiksi viulukonsertteja uruille, ja katsoi niitä sen jälkeen omina sävellyksinään. Tällainen soitin keskeinen ajattelu oli silloin kuitenkin aika vierasta verrattuna myöhempien aikojen musiikkiin. No niin, mutta siitä, että kuka sitten soittaa, eli jos kuvattaisiin minkälainen on esimerkiksi Sibelius Akatemian harmonikasoiton opiskelija, niin minun tietääkseni hän on säädöllisesti pukeutuva, säädöllisesti käyttäytyvä ja säädöllistä musiikkia soittava, vaikka soittaisikin tätä harmonikkaa. Mutta katsotaan tuota seuraavaa. Se on sieltä harmonikan aikaisemmilta ajoilta.
No niin, se oli Petri Ikkelä meidän akatemian solistiselta koulutusohjelmasta solistisen luokan opiskelija, joka harrastaa tätä meidän kansanperinnettä oikein totisesti. Harrastaa sitä vain, ei opiskele, vaikka kansanmusiikkikin olisi mahdollista, mutta kyllä tuo todella osattua oli, niin kuin kaikki kuulitte ja näitte. Niin. Petri sinne toteuttaa sitä ajatusta ja toivomusta, kun yleisö aina esittää harmonikan soittoa. Ole hauska, kerro vitsi, esitä temppu, soita hauskaa. No niin, minä luulen, että toi on jotain saavutusta ja aika hauskaa se oli ainakin. On, ja se on minusta toisaalta niin tämän meidän perinteen vähän eteenpäin viemistäkin, vähän sen monipuolistamista. Että sitäkään ei tarvitse, sitä myös joskus tuijotetaan vähän liiankin vakavasti, että mitä perinnemusisointi on. Ja tämä on minusta hyvä esimerkki siitä, että päästään eteenpäinkin silläkin alueella. Ja siinä harmonikan käsittely, ajatellaan tuo taitaa olla sitä alkumuotoa yli 100 vuotta sitten käytössä ollutta yksirivistä, miten? Oikeastaan hyvin alkumuotoa. Juuri tämmöinen, mä luulisin, että venäläinen musisointi aika lailla on ollut sitä ensimmäistä, jota joskus tuolla Karjalan laulumailla 1840-luvulla on soitettu suomea puhuvien ihmisten keskuudessa. Että hyvinkin vanhaa. Ja tämän tyyppistä musiikkia, kun silloin soitettiin harmonikalla? Oliko muuta Tämän ohjelmista? tyyppistä. No sitten kun 2-3 vuosikymmentä tultiin eteenpäin tänne Länsi-Suomeen ja rannikkoalueelle Pohjanmaalle, niin sitten toki tulivat polskat ennen kaikkea, jotka nämä hanuristit sitten ottivat violisteilta. Ja siitä sitten alkoi tämä ihan normaali polkan, valssin, jenkan, sottiisin, masurkan kehittyminen hanuristeilla. Mennäänpä sellaiseen aikaan, kun Ranskassa oli jo tällä vuosisadalla, olisikohan ollut vuosi 20-30 välillä, oli muset-musiikki. Sinulla on menossa radion puolella myöskin tätä nykyään tällainen hyvä harmonikan musiikin opassarja. Kerropas parilla sanalla sitä musetesta. No musette on se on hyvin kansallinen soittotyyli Ranskassa ja se on, jos sitä ajattelee ihan soittimellisesti, se on hyvin vaativaa. Sillä on omat tämmöiset yhteiskunnalliset pohjansa, minkälaisten ihmisten parista se on noussut. Uutta kaupunkikulttuuria 1920-luvulla aika vahvasti, mutta se on kaikkinensa ihan oma, sanoisin, taiteen muotonsa, ihan niin kuin argentiinalainen tango esimerkiksi, ja hyvin paljon värittää harmonikan maailmaa. Ja sitten kuunnellaan.
Jukka, edustiko tuo kappale semmoista tämän ajan sävellystyyliä? Tällä ajalla kai ei ole mitään varsinaista sävellystyyliä, ellei tätä tyylittömyyttä sitten katso nyt uudeksi tyyliksi. Tämähän on ensimmäistä kertaa musiikin historiassa, kun on länsimaisen taidemusiikin piirissä niin, että voidaan säveltää myös vanhojen tyylien puitteissa ja jopa niin, että esitetään yleensä vanhoja kuolleiden säveltäjien teoksia. Yleensähän kautta koko historian, kun säveltäjä kuoli, niin hänen teostensa esitykset lakkasivat kokonaan. No sä kerroit itse noista omista sävellyksistä harmonikalle. Minkälaista on säveltää sille soittimelle? Onko se jotenkin erilainen? Jokainen soitin on tietysti, jokaisella soittimella on oma luonteensa. Ja niin kuin mainitsin tuossa, jos ajatellaan barokin ajan säveltäjän mukaan, niin se luonne ei nyt ole niin tärkeä. Tehdään abstraktioita, mutta nykyisin paljon ajatellaan juuri soittimen ominaisluonnetta ja minäkin kyllä teen niin. Tässä on sitten se rasite, että harmonikalla sävelletty teos ei ole siirrettävistä millekään muulle soittimelle. Kuinka paljon suomalaisia säveltäjiä voisi luetella? Montako ja ketä, jotka ovat nyt säveltäneet harmonikalla? No kyllä niitä runsaasti oikeastaan on. Paitsi Jukka Tiensuu. Jukka Tiensuu, Erkki Jokinen, jota äsken kuunneltiin, on Tauno Marttista, Magnus Lindbergiltä, Joensuun laulujuhlilla tuon kantaa esittämään lyömäsoittajan kanssa uutuuden. Heikki Valpola. Heikki Valpola on yksi. Harri Wessman. Leonid Basmakovilta on juuri tulossa 7 inventiota harmonikalle ja cembalolle. Ja hyvin moni oikeastaan, nyt jäi varmaan sanomatta joku tärkeä nimi tässä näin yhtäkkiä. Mutta jollakin puhutaan vaan taidemusiikin sävelteistä, koska kevyen musiikin puolella niitä sitten on jo aikamoinen liota lisää. No siellä on sitten kymmenittäin, sadoittain. Jos pidetään tätä jakoa, taidemusiikki, kevyt tai raskas musiikki ja kevyt musiikki. Mutta kuitenkin tyypillisiä harmonikalle sävellettyjä tämmöisiä ei-tanssikappaleita. Siis ne ovat vähän niin kuin jotain muuta saattomusiikkia, niin kuin sanotaan tuolla kansanmusiikin puolella. Nyt sä itse teet sen jaon silloin. Niin sanotaan kansanmusiikin puolella. Minä en ole sitä keksinyt. Mutta kuitenkin hyvä. Mutta tämä ei ole sitä kultaista musiikkia. No ei ole. Ei ole kultaista musiikkia. Se on sitä musiikkia, joka syntyy 1930-40-luvulla harmonikalla, joka yhdistetään Viljo Westeriseen, ennen kaikkea Dallapé-orkesteriin, Toivo Manniseen, Onni Laihaseen, näihin sen ajan harmonikkamestareihin. Se kultaisen ajan harmonikkamusiikki, se oli oikeastaan 30-40-luvun nuorisomusiikkia ja nyt meillä on toisenlainen nuorisomusiikki, mutta näyttää siltä, että tämä kultaisen ajan musiikki edelleenkin on monien mielessä kaikkein hienoimpana musiikkina ja kyllä se tuntuu nuoriakin edelleen kiinnostavan. Meillä on seuraavassa näytteessä Marko Valtonen soittamassa ja mistäs on muuten säveltäjä Wunsch? On Kanadasta. Gerhard Wunsch on aika paljon harmonikalle säveltänyt soolokappaleita, kamarimusiikkia, ei ole hanuristi alkuunkaan itse. Tämä tokkaa, että hänen 4. sarjastaan harmonikalle on suht koht vuodelta 1970. Aika nuorta siis. On.
No, tässä oli jo Museten jälkeen nykyvenäläistä, neuvostoliittolaista harmonikkamusiikkia, jota tämä Elina soittaa. Mitenkäs Matti noin kuvaisit, tyylittelisit näitä asioita? Tätä neuvostoliittolaista, ranskalaista, keski-eurooppalaista? No, neuvostoliittolainen harmonikkamusiikki on oikeastaan hyvin keskeisessä asemassa tällä hetkellä hanuristien repertuaaria. Heillä on suuria sonaatteja, ennen kaikkea suuria sarjoja harmonikalle, joille kaikille on yhteistä. Voisi sanoa konservatiivisuus, ne on aika vanhaan malliin tehtyjä ja täydentämässä sitä osaa hanuristien repertuaarista, joka kokonaan puuttuu, eli tämmöinen romanttinen suuri musiikki tuolta 1800-1900-luvun vaihteesta. Yleensä neuvostoliittolaisissa teoksissa on enemmän tai vähemmän folkloristinen kansanomainen piirre, melodiat, teemat, motiivit saattaa tulla sieltä ja sen takia se on hyvin helposti lähestyttävää useimmiten sekä ihmisille että soittajille. Ranskalainen, on sanottava kyllä neuvostoliittolaiset vielä se, että on siellä modernejakin säveltäjiä, Sofia Gubaidulina ja tietääkseni Alfred Schnittke on myös harmonikalle kohta säveltämässä, mutta yleisesti se on vähän tämmöistä vanhakantaisempaa tämä neuvostoliittolainen konserttimusiikki hanurille. Ranskalainen harmonikkamusiikki antaa ehkä kaikkein eniten tällä Muset-tyylillään ja perinteisellä sekä viideharmonikan alueella, jazzharmonikan alueella. Mä sanoisin, että sillä alueella he on aivan toisesta maailmasta kuin esimerkiksi suomalainen kevyt harmonikkamusiikki. Ja nyt esimerkiksi Jyväskylän kesään tulee Marcella Zola ensi kesäkuussa pitämään kurssia, joka olisi kyllä tuiki tarpeellinen kaikille suomalaisille kevyen musiikin hanuristeille. Nykymusiikkia myös Ranskassa on, mutta se on taas vähän kokonaan toisen koulukunnan soittamaa. Alain Abbot on keskeinen nimi sillä alueella. Entäs saksalainen? Löytyykö sieltä omaa? Sieltä löytyy omaa ja se tuntuu olevan ainakin näin Skandinaviasta, Suomesta ja Neuvostoliitosta katsottuna kaikkein vähiten mielenkiintoista noin yleisesti ottaen. Heidän tapansa säveltää ja soittaa on hyvin osaavaa, mutta suomalaisittain hyvin usein käytetään adjektiivia kuiva, kun kuunnellaan saksalaista musiikkia. Mutta mä en kyllä haluaisi yhtään sitä vähätellä. He on, kuten tässä nyt kuullaan Stefan Hussongia, se on aivan äärettömän taitavaa soittoa soittimen kannalta. Sitten tullaan makukysymyksiin, kuka mistäkin pitää, mutta erittäin ammattitaitoista sinänsä. No, tässä me odottelemme Mika Väyrystä tähän tyhjälle tuolille ja tämä jo vähän viittaa siihen, että juuri on käyty kilpailuja Itä-Saksan puolella. Saksaa tosin näin vanhasti ajatellen, mutta
Mikä siellä sitten olisi ollut noin niin kuin, ja oli valttia ohjelmistona? Neuvostoliittolainen musiikki ja sitten vanhan suuren Johann Sebastianin iso Turku-teokset, ne oli kyllä valttia, niin kuin ne on hyvin paljon olleet niissä kilpailuissa. Noin. toi meni oikein komeasti, niin kuin tällaisen sonaatin finaalin pitää mennäkin. Ja ehkä nyt pikkasen sun täytyy varoa sitä, että itse siellä kilpailutilanteessa ettei vaan lähde yhtään menee vielä vauhdikkaammaksi. Et musta siinä on nyt temperamentikkuutta ja kaikki sun hyvät puolet tulee esiin just tällä tempolla. Mutta jos se menee pikkasenkin siitä yli, niin sit rupeaa tulee teknisiä vaikeuksia, joita nyt ei ollut yhtään. Ihan yksi kohta sellainen, jota voitaisiin vähän tarkentaa. Täällä tullaan tänne vähän sivutaitteeseen, eli tähän marssiin, joka 1-2 yllättäen tulee tähän finaaliin. Niin sen toinen kerta täältä, niin se
kun se on fortessa, niin sä voisit tehdä sen vähän vakuuttavammin. Niin, että se nyt tulee uudestaan. Nyt se tunnetaan ja tiedetään se marssiteema. Se jäi pikkusen tuossa äsken huolimattomaksi. Koitapa tuolta. Hyvä. Just noin. Et se on vähän se ykkönen raskas siinä, niin silloin. Ja sitten toinen ihan täältä lopusta, niin ihan nämä viimeiset soinut, niin vielä enemmän, jos saat irti niistä oikein komeasti, että tulee sellainen todella virtuoosinen ja vakuuttava loppu. Ota tuolta tremolosta lähtien. Niin. Joo, no kyllä tässä nyt on sulla tätä eväitä pitäisi olla aika lailla kilpailuun, että ohjelmisto on todella hyvässä kunnossa, että nyt onnea ja kilpailuhan on aina arvaamaton, että sekään ei aina riitä, vaikka soittaisi kuinka hyvin. Arvostelijat sitten loppujen lopuksi pistää teidät järjestykseen, mutta katsotaan, kohta se sitten näkyy. Ja onnea uudestaan, Mika. Sä voitit oman sarjansa alle 18-vuotiaiden sarjan siellä kilpailussa. Oliko se kova kilpailu? No niin, se oli. Siellä kilpailtiin niin kuin jokainen soittaja kilpaili itsensä kanssa. Että se pahin kilpailu tapahtui just itsensä kanssa siellä. Ja tuommoinen musiikissa on niin mahdoton sanoa tällaista, kuka on paras ja niin poispäin, että se on semmoista itsensä kanssa kilpailemista. No, tässä taustalla kuullaan kuitenkin tunnelmia aidosta kilpailutilanteesta sieltä Klingenthalista. Matti, minkälainen kilpailu se oikein on, se Klingenthalin kilpailu? No sitä kyllä pidetään arvostetuimpana kilpailuna hanuristeille maailmassa ja tällä kertaa sinne osallistui yli 70, muistaakseni 13 eri maasta ja näissä esimerkiksi Mikan sarjassa oli 30 kilpailijaa hyvin vahvoista harmonikkamaista, kuten esimerkiksi Ranskasta ja USAsta ja monista muista maista yhtä lailla mukana. Että tämä Klingenthal on semmoinen keskeisin näistä harmoniikkakilpailusta maailmalla. Sitä arvostetaan kaikkein eniten, vaikka ei kilpailla tietystikään enää mistään mestaruuksista tai muista, mutta Klingenthalin kilpailuvoitto on ehkä arvokkain, mitä meiltä löytyy. Alussa soittanut Jukka Kaakkomäki sijoittui myöskin hyvin siihen. Hän sijoittui alle 15-vuotiaiden sarjassa toiseksi, jaetulle toiselle sijalle yhdysvaltalaisen kilpailijan kanssa. Ja 4. Mikan sarjassa sijoittui Virrolta Mikko Luoma. Ja siinä aikuisten sarjassakin meillä oli Jyväskylän konservatoriosta varsin edustava edustaja Matti Ekman, joka nyt ei ihan loppukilpailuun tällä kertaa selvinnyt. Nyt lähetetään tuo Mika välillä istumaan toiselle tuolille. Jukka, eikös kilpailut anna säveltäjillekin työtä, kun tilataan sinne kilpailusävellyksiä? Jos näin olisi, niin sehän olisi suurenmoista. Mutta normaalisti kilpailujärjestäjät pelkää todellakin sitä, että säveltäjä tekee sitten sellaisen teoksen, joka avartaa näiden kilpailuiden musiikillista maailmankuvaa. Ja niin pitäydytään yleensä siinä, että järjestetään korkeintaan jonkinlainen kilpailu, jotta voidaan sitten niistä lähetystä teoksista valita sellainen mahdollisimman vanhanaikainen teos. Jos taas sellaista ei tule, niin kuin kävi hiljattain Mailin kilpailussa, jossa Heininen ja Meriläinen palkittiin, niin sitten mitätöidään se kilpailu ja otetaan pakollinen teos jostakin historiallisesta teoksesta. Mitäs Matti olet mieltä? Onko No kyllä näin on totta. Siis Klingenthalissa esimerkiksi kaikkein heikointa siellä kilpailussa oli juuri pakolliset tehtävät joka sarjassa. Ihan merkitsemätöntä, ikävää musiikkia ja finaalissa suuren konserton soittaminen latisti, se oli todella onnetonta musiikkia. Että kyllä tässä olisi paljon parantamisen varaa. Mitäs toivoisimme tuon Mikan soittavan? Alkaa loppua tämä aika. No ota Mika vähän suurelle kansalle hanurimusiikkia nyt tähän loppuun ja venäläistä kansanmelodiaa, vaikka olisiko tämä Senderjovin venäläinen tanssi sellainen.
Thank you.